kierräilijät nyt kaikki paikan päällä. Tervetuloa vaan tänne lavalle. Annetaan aplodit heille. Kiitos. Joo, eli mä oon Antti Teittola. Mä oon esittänyt täällä yksipyöräilyä Rikun, Oskun, Tuomaksen ja Aapon kanssa. Nyt Riku ja Osku näyttää Flatland-esityksen. Siinä näemme Unispin 36 astetta, 360 astetta. Riku näytti esimerkkiä Trapwalkista. Siinä nähtiin hyppy 360 astetta. Trial yksipyöräilyssä tasapaino on kaiken A ja O. Trialissa hypitään erilaisten esteiden yli ja päällä sekä ratkotaan erilaisia esteratoja. Nyt Antti ja Oskar näyttävät meille hieman korkeushyppyä. Kiitos Antti ja Oskar. Street on Trial ja Flatlandin yhdistelmä. Ja nimensä mukaan sitä tehdään kadulla. Streetissä hypitään portaita ylös alas sekä käytetään kaiteita, joiden päällä voi tasapainotella sekä niitä voi myös reilata. Nyt Oskar näyttää meille hieman mallia portaiden hyppäämisestä alaspäin. Pistetään kättä vielä sitten vähän yhteen, niin askutaan. Jees. Hyvä asku. Jos kiinnostuitte lajista, niin tervetuloa käymään meidän osastolla tuolla Tehtiradan suunnassa. Ja tietenkin käykää ihmeessä tutustumassa meidän internetsivuille yksipyöräily.fi. Kiitos!